Hyvää iltapäivää. Täällä Meiju Mortensson. Olen täällä kauppatorilla. Lokit ovat jo illaksi hiljenneet, mutta ajattelin tänä iltana 23. heinäkuuta 2035 käydä haastattelemassa. Tässä meidän on... Ai, nimeni on Sinikka. Sinikka. Olisi sinun pitänyt se tietää, olenhan nyt sen aika tunnettu. Juju, minä ajattelin, että haluat ehkä itse sen kertoa, mutta meillähän on tällainen tilanne nyt Suomessa, että aika moni on niin kuin ihan vaan jättänyt kaikki tämmöiset sosiaaliturva-ajatukset, esimerkiksi taiteilijaeläkkeitä ei makseta enää, eläkkeitä ei makseta, työttömille ei tällaista, ja sitten sen perusteella niin taiteilijaseurat on vahvistuneet ja no, te olettekin siinä aika vahva henkilö, puheenjohtajana toimitte tämän ja ensi vuoden. Kyllä, minä yritän, vaikka minulla on aika vaikeata edes näppäimistöä käyttää, mutta ei hipaisi minä voin näyttää sitten haastattelun jälkeen. Minä itse asiassa, meillä oli sovittu hieman myöhemmäksi tämä haastattelu, mutta minä seurasin, että missä te kuljette, minulla on kaikkien julkisten puhelinkoodit, niin minä pystyn GPS:llä seuraa. Että inhoittavaa. Tuo on inhoittavaa, että toimittajat voi tehdä tollaista. Onneksi mulla ei ole tollaisia värkkejä ollenkaan. Minä myyn vaan näitä tauluja täällä torilla ja mun puhelinta ei seuraa kukaan. Niin, anteeksi, te olette täällä myymässä Sinikan tauluja. Joo, eli ja monen muunkin, jotka tuhertaa näitä tällaisia torikuvia. Niin minä no, nyt mutta sitten pakkohan sitä nyt on kuule elääkseen myydä jotakin. Ja pakko minun on tehdä näitä tauluja, joita ihmiset haluavat myydä. On. Ja nimenomaan meillähän on nyt tämä, suurin eläkeläisbuuminhan on jo takana, mutta kun ihmiset elää niin pitkään, niin sitten ne haluaa jotain iloa elämäänsä. Minulla oli pakko kuulkaa luopua tästä öljyvärimaalauksesta, kun tämä käden nivelreuma eteni niin pitkälle, vaikka sain siihen useita pistoksia. Anteeksi, mun täytyy katsoa vielä, tuli muutama meili. Niin, sain siihen useita pistoksia pitkään, olin aika hyvässä kunnossa. Hyvinvointiteknologia edisti, mutta nyt käteni on niin huonot, että pensseli ei pysy, että vanha kunnon öljyvärimaalaus on minulta loppunut, mutta onneksi olen keksinyt suulla maalaamisen. Mulla on semmoinen appi tässä, jos mä näytän tässä, sä voit silmillä maalata. Tämä tunnistaa Iiriksen liikkeet, laitat sen vaan tähän niin kuin sen taulun alle. Toi on aika hyvä, koska toi suumaalauskin on, siinä ei tarvitse puhaltaa. Se ei tarkoita, että minulla olisi pensseli suussa, ei kai sinäkään niin luullut. Jaha. Ei, minä puhalsin aina. Okei. Sinistä, punaista. Mä oon just ostanut tämän uuden Nokia X200. Nokia vielä. Herra nimenomaan, tämä on parasta retroa. Taiteilijat ei ole enää aikoihin käyttäneet Nokia. Ei. Meillä on Super X15. Ja meillä kun ei ole yhtään mitään ja silti me tehdään bisnestä täällä torilla, koska ihmiset haluaa ostaa tauluja. Käytätte hyväksenne tietysti siltä selkärankaa, mitä köyhä taiteilija on pakko tehdä. No selkärankaa ja selkärankaa. Tässähän pitää nyt itse kunkin elää. Täällähän itse asiassa kuhisee. Huomasin just, että tuolta Matinkylästä tuli kokonainen bussilastillinen eläkeläisiä katsomaan nimenomaan teidän myyntitauluja. Myyntikojua tässä näin. Joo, siis tässä kojussahan myydään nyt muidenkin kuin Sinikan tauluja. Ja niin on tietty asiakaskunta on näillä kaikilla tekijöillä vähän niin kuin erilainen, mutta ne tulee sitten katsomaan aina silloin tällöin, että niin mitä uutta on tarjolla. Siis ei mun tarvitse mitään puhelimella mitään viestejä lähetellä. Ihmiset tulee tänne, koska ne haluaa keskustella. Niin, siis minähän olen nyt tästä yhdistyneestä MTV4-kanavasta ja meillä on aika hyvin tiedossa nämä kaikki uusimmat trendit ja mun täytyy sanoa, että tällä hetkellä kun ainoastaan kansaneläke ja ansiosidonnainen se eläke, joka oli silloin parikymmentä vuotta sitten ne, jotka jäi eläkkeelle, niin ne on ainoat, joilla on oikeasti tasainen tulo. Nehän saa monta 100 euroa kuussa. Kellään muulla ei mene yhtään niin siksi hyvin. Minunkin pitää tehdä aika lailla vanhanaikaisia maalauksia ja uusilla välineillä se on joskus vaatii mielikuvitusta, mutta sitä minulla onneksi on ja enemmän kuin katsojilla. Ja no se ei nyt pidä aina paikkaansa. No kyllä se nyt pitää paikkansa, että ihmiset on aika tyhmiä. Oho, olipas melkoinen yleistys. Mä voisin kyllä sanoa, että asiakaskuntaani kuuluu
monia fiksuja ihmisiä, jopa fiksumpia kuin tässä eräät. Mun täytyy sanoa, että kun nyt puhuit... ilkeä? Ei, minä en ole ilkeä. Minä olen sosiaalinen. Tuli mieleen, että kun puhuit näistä fiksuista, niin isoäitini tapasi sanoa, että fiksu se kalan kotiin tuo. No. Fiksu isoäiti. On. No kyllä minä nyt sanon, se on fisu. Fisu. Ja se tarkoitti sitä, että fisu Hei, tulee mulla on siihen kotiin. itse asiassa tommonen... Fisu tulee kotiin, tarkoitti sitä, että kala tulee kotiin. Mulla on semmoinen applikaatio sille, että jos haluaa mennä kalastamaan, niin voi osoitella vaan, niin sitten se näyttää, se on vähän semmoinen niin kuin suunnin, se näyttää missä on kaloja. Näyttääkö se myös, missä minun parhaat tauluni ovat? Joo, minä voin analysoida ja kertoa heti. Tässä on tämmöinen taulu 2.1. Minä voin sanoa heti ulkomuistista, että missä ne ovat. Ja millä hinnalla. Todella, no, hän ottaa välistä niin paljon, muuten torikauppia se ei eläisi. Mutta tuo applikaatio tuntui minusta mielenkiintoiselta, että palataanko siihen myöhemmin? Palataan ilman muuta. Mun täytyy nyt sitten kiittää MTV Nelosmediasta. Me ollaan tosi tyytyväisiä, että me saatiin teidät tähän näin. Huomenna sitten iltauutisissa näytetään pieni lyhyt pätkä. Ja varmaan 2 sekuntiin lyhennetty. Joo, kyllä. No kyllä, niin, kyllä. mä arvasin sen. No kyllä. Olkoon, mutta olkoon nämä kiva aktiiviset näinkin. eläkeläiset, ne ei jaksa katsoa hirveän pitkiä turhia. No hyvä, ettei edes sen verran. Kiitos. Kiitos. No niin. Paljonko siitä tuli?